Moikka! Minä olen Sirpa, olen Autoclub Finlandian jäsen. Silloin kun Matti joutui pieneen kolariin, Autoclub toimitti nopeasti hänelle vara-auton, pisti kolaroidun auton hinausauton kyytiin ja vei sen korjaamolle, niin Matti pääsi vaivattomasti jatkamaan matkaa. Sekä Matti että minä saimme bonuksia, kun käytimme Autoclubin palveluja. Minä olen Tero. Meidän joukko on voittanut useita turnauksia. Jos kolari yllättää, käännymme aina Autoclub Finlandian puoleen ja saamme siten bonuksia. Kaikki meidän pelaajat sekä junioreiden vanhemmat ovat Autoclubin jäseniä. Kolarin sattuessa he soittavat aina klubiin ja sieltä lähetetään hinausauto vara-auton kanssa. Viikko sitten Petrin isä ja Katrin sisko joutuivat kolariin. He soittivat Autoclubiin ja heidän autonsa korjattiin todella nopeasti. Sekä he että me saimme bonuksia. Rekisteröidy Autoclubiin jäseneksi ja lähetä tämä video kavereillesi. Klubin nettisivulta sinä näet, miten sinun ryhmäsi kasvaa ja miten helposti bonukset tulevat. Ja aina voit lopettaa jäsenyytesi koska vaan, jos niin haluat. Liity klubiin ja lähetä video omille kavereille. Sinä saat helposti tuloja ja luotettavan kaverin tien päällä. Jäsenyys on täysin ilmainen ilman mitään sitoumuksia. Liity klubiin heti ja suosittele kavereillesi.